Semmosta kyselisin vaan, onko teillä 8 HTD-hihnoja siellä? Tai onko teillä muutakaan tuotteet hyllyssäkin, vai pitääkö ne tilaa? No, jätä nyt sitten. Aivan oikein. Hamma siinä. Kyllä vaan. Bamse. Joo. Hyvä. Kiitos. Moi. Ja sun nimi on... Bamse. Sitten tuli vaan... Bamse? Joo, kyllä. Vihdoin viimein tämäkin on tehty. On väärä pää. Mitä tekee? Niin saa ihan just tämmöntä lappaa. Nää ei kyllä ole porattu kyllä yhtään suoraan. On ne joku tehnyt. Niin. Kuka ne on tehnyt? Tää se varmaan tehdä rekrytoon. Tai sitten rekrytoon niinku reklamaan. Kahdeksamille reiän, pari milliä, se on 25 pinnaa. Mitäs on nyt tolle? No mä joudun jyrään noin vähän isommat vielä. Ei pikkasen kusattanut toi... Mikä merkkinen toi nyt oli jo Kiinalla, että pahennettaa. Siinä se näkee, ostin halvalla ja säästin. Yleensä se kostaa. Yleensä halvalla ostamaan säästin. Mä just niin sanon. Ei se pottaa tohon pulttiin vasta. No mut se on pakko mennä näin. Suunnitteluvipaa. Ei tässä ole mitään suunnitteluvipaa käynyt nyt. No. Ei ole mitään suunnitteluvipaa. Oliko se kuulunut? Ei. Kokeilla uudestaan. Se on vähän terävä vaan. Tää ei mene tähän, mutta tää pitää naputella jollain kumislengalla. Mitä sä koneesta kielikeskiä suuta? Jyrsimillä ja kone survilla ja sit sä asennat ne jo tällaisella 10 kilon lekalla. Tää pienempi vika on sitä isompi vika. Nytkö? Vai jääkö se vielä jumiin? Joo, mä ajattelin, kun se tolvetaan jumiin, niin sit se on jumiin. Kyllä tää saa onkin. Miten tää on välillä? Kuka? 2700. Varmasti ettei hän halua. Joo, ei tänne tuu paljon vääntöä. Ei. Ei juurikin. Jos toi ei nyt saatana pidä, niin mä en tiedä mitä mä teen. Ei ole ollenkaan tiukka. Tää menee ihan kivasti täällä. No niin, laitas nyt vaan paikallisesti sitä. Tei se nyt on no, myös pennäärinen harifon. Sun. Se liittyy Voltex. Voltex mennä. No niin. Mitä? Penna on jäljellä. Oh, tai kiristää. Ja Voltex on raiskata. Ollaan päästy vihdoin viimein semmoseen pisteeseen, että kaikki hydrauliikka eli öljy ja vesijärjestelmä pitäisi olla tiivis. Se ei ollut mun nauta.
Mä nyt oon väkeltänyt tähän tämmösen hieno koeponnistusjärjestelmä. Kokeillaan. Tää vuotaa tää koppa, mutta mulla ei oo ooringasta kunnollista tää. Kohta lähtee ja singahtaa toi letku jotain päähän. Tein tää nyt tämmöset proput tänne joka paikkaan. Täällä on tukittu kaikki, kun normaalisti vesipumppu tulee tähän eteen. Ja nyt tässä menee öljylinja edestä ja vesilinjat on tukittu täältä edestä ja näin päin. Vähän tullut sorvautua kaikki ihme juttuja tänne, mutta ei se mitään. Nyt kun mä kaaran tästä, niin kaikki luultavasti joutuu ainakin sylinteriin. Okei. Okay. Herra jestä. Joo. Tää kansi vuotaa, tai koppa vuotaa, se nyt oli tiedossa. Tämä on ensimmäinen asia, kun meni putkeen. Aha. Homman nimi on se, että tähän tarvitsisi tehdä triggeröintiä. Mä tein sen aikaisemmin omaa, tai siihen omaa kuin vanhaan moottoriin silleen, että tästä tuli semmonen palikka, joka niinku, jos oli kaksi tällaista triggerianturia. Ja ne molemmat niinku, toinen otti tästä ja toinen tosta niinku signaalia, mutta nää oli paljon pidempiä nämä hampaat, plus että tää pumppu ei ollut silloin tiellä. Mä pelkään sitä, että nyt jos mä otan signaalin tästä sivulta näin, niin jos se ottaa induktio myös tästä levystä, niin tästä saattaa tulla vähän semmonen konkkamainen signaali, joka ei ole hyvä. Koska sit se ei tiedä laukaisun lopetusta. Mä veikkaisin, että tää olisi parempi tehdä näin. Mutta kun täällä jo, tähän tulee laturi ja tässä on tää koivusumppupumppu ja sit tää pitäis tuo tehostimen pumppu saada johonkin, niin tää on vähän kinkkinen homma. Itseasiassa tääkin menee aika helvetin läheltä. Jos tämmönenkin esimerkiksi signaali hävii yhtäkkiä ja sulla on 8,5 tonnia jengaa, niin se tulee nopeasti sylkäsiä ja puolet rojut pihalle. Silleen. Tähän tämmönen amerikkalaisperäinen kytky mulle, tommonen mallia Mustangin, niin vanha kytky oli Demarien vitosista peräisin. Tässä muuttuu nää geometria tai toi pituus, kytkimen pitopinnan pituus. Tähän laatikkoon nähden niin pitää tehdä painelaakerille uusi haarukan sijoitus. Niin katsotaan nyt, pitäisi olla mahdollisimman hyvä kytkintuntuma kuitenkin sille, että se haarukka ei ole joko liian isossa kulmassa, kun suuntaan tää toiseen. Meillä on sovitemoottori, mistä on kiinni. Mulla on M3 Bemarin panelaakeri ja toisesta Bemarista niin työsylkkä. Vaikuttaa olla aika lyhyt tää tappi, mikä tässä vakiona on. 49 milliä saattaa kytkimien kiinni. Näin ja laatikko uudestaan paikalle. Tavallaan tästä tulee tämmönen orkkiksena tässä menee tämmönen muovitappi, joka pitää tätä haarukkaa paikallaan. Painelaakeri on keskellä haarukkaa. Haarukka toinen pää tulee laatikkoon kiinteästi nivelellä kiinni. Työsylinteri työntää täältä päästä, niin tää pitää niinku tän kytkimän paksuuden perusteena pitäisi linjaa silleen, että tuo itse haarukka on hyvässä asennossa siihen laakeriin nähden. Nyt kun mä painan sitä, niin se haarukka ei niinku mene silleen ihan ojoo. Tavallaan tätä saisi ehkä pidentääkin vielä. Nyt kun mulla olisi joku, mä olisin ollut tarpeeksi fiksu, niin mä olisin laittanut tähän päähän jonkun, mitä mä olisin voinut ruuvaa. Liikettä pitäisi pystyä olemaan niin kuin 30 milliä. Tää toi työsylinteri pitää liikkua 30 milliä, nyt meille jää tästä ylimääräiseksi, niin 4 milliä varaa. Tota pitäisi vähän ruuvaa ulospäin vielä tuonne ja säätöpulttiin. Niin jos mä täältä nostan vaikka 10 milliä, niin sehän laskee täältä sen saman 10 milliä. Sitten mä säädän sen tuot kohdilleen poran pulttiin tommosen muovitavin kokoisen reijän ja nyt pitäisi olla tavallaan niinku problem solved.